Aha. Taas sitä mennä. Katsotaan mitä tästä tulee. Ääni vähän basso. Joo, se tuottaa ihan suoraan. Mä menen sieltä päälle. Joo. Mennään täältä kuulta vähän syrjästä näin. Ja sieltä täällä on käärme. Täällä nyt on käärme. Joo, tämmöistä. Joo, alun perin oli tarkoitus tulla tänne Nuuksion kansallispuistoon viettämään yksi yö, mutta nyt sitten tuli sitten 10 kilsan päiväretki, koska mä olin edellisen päivän vähän juhlimassa ja koko edellisen viikon kipeä. Ja sitten oli ihan ok olo ja ei jos silleen vähän yskitti, oli pakko vaan päästä menemään, niin mä sitten lähdin. Ja eihän se sitten kannattanut niin kuin ehkä äänestä vieläkin kuulemaan edelleenkin. Vähän kipeä. Nyt mä paastoon ja tää tuntuu, että auttaa, ettei syö karkkia koko viikkoa ja niin, niin ehkä tää tästä lähtee. Mutta joo. Ja sit kyllä se sinänsä taas kai vaihtais. Kyllä se kannatti aika siistiähän tuolla oli, niin kuin näkyy. Mut silti ehkä puolikuntoisen toi kävely, vaikka se nyt olikin rauhallista, niin ei ehkä silti jatkoa. Ei se fiksu ollut. Aika kivaa olikin. Risukeitin kamat. Vettiin. Mä tein vähän kuolemaa. Pyä. Niin. Mä nyt valitsin tän. Sitten polun, missä nää kaikki kolme. Tässä on tämmönen kolme ympyräkierrosta. Mun tarkoitus oli mennä niinku ulkokehää niitä. Et mä olisin vetänyt koko lenkin, mut nyt mä vedin keltaisen alun. Tossa pitäisi olla punainen kanssa. Niin. Mä menen tän kolme yhdistelmää tästä välistä. Joo, tosta Siikaniemestä. Tosiaan pussi heitti siihen, siitä lähdin tota Korpin kierrosta 7,2 kilsaa kävelee. Ja sit tossa, missä noin kolme yhdistyy, missä on toi sijainti, niin mä mietin, että mitä mä teen. Niin mä luin nopea, että toi punarinnan kierrosta, toi punainen pari kilsaa, niin se oli vaan jotain helppoa polkua, että siinä ei ole mitään jännää. Ja sitten tuo Haukkala-Lammen kierros, niin siellä oli joku laakso, no siinä oli vähän puita edes, mutta siellä oli vähän korkeusvaihtelua. Se oli aika kapea, semmoinen polku, että se oli mielenkiintoisempi, mutta 3,7 kilsaa, siitä sai sitten nätisti 10 kilsaa, kun teki noin molemmat, niin sitten mä valitsin sen sinisen tuon keltaisen lisäksi. Eli mä varmaan valitsin sitten sinisen tai punaisen, niin mä vedän jommankumman niistä sitten ympäri. Ja sit keltas takaisin, niin ota sit nyt muutaman kilsan pois sit, kun ei oo täydessä kunnossa. Mut niin, mä menen. Pitäis seuraavaksi taukoa. Ja tähän tuli tosi nopea jossain tunnissa. No, sit mä koko joka kertaa risukeittimin tähän. Täytyy vähän tehdä tilaa, että poltetaan mettä. Mä oon sillä tasaisen kohta. Siihen. Ihan präniikka. Oliko kasaa sohja? Kaksi kertaa mä onnistuisin saamaan tuo etupaneeli jotenkin väärinpäin. Mutta ehkä se ensi kerralla sitten menee. Mutta ei tuohon nyt silti ilman ohjeitakaan niin hirveän kauan mene. Niin kuin mä ajattelin, aika yksinkertainen homma, kun havahtiin. Mitä hitto? Mitä on edelleen väärinpäin? Ei se nyt näin voi tulla. Aika jämäkkä. Okei. No niin. Mitäs? Tää nyt sitten on.
Mutta ensin näin. No. Päätti. Pistetään tolleen tosta ylös ättelissä. Toi sivu. Ja puita sisään. Pistetään niinku se ohjeessa oli. Kulmi pystyy. Katsotaan toimiksi. Sitten tosta varmaan vähän kaikkea skröböä sisällä vaan. Tässä on kyllä lähtee maasaakeli. Mua kiinnostaa, että kuin herkästi syttyviä nämä lehdet on. Tietää, että kuinka varovainen täytyy olla. Joo, ei se tolleen se tykkyy, mä sen tiedä. Tämä on kiva kokeilla. Nice. Täällähän ei ole siis nyt metsäpalovaroitusta. Aika hyvin syttyy. Ihan varmasti. Saa olla varovainen. Juu, se palaa jo. Ei tarvitse tulitikkuja. Voi vittu, nyt mulla kauhean pörreäni mun repus. Miksi se sisään? Tuli niin hiljaa. Pelkää, että se meni mun reppu. Oho, no nyt tätä tulee jo ulos. Kyllä tän kanssa saa olla varovainen, niin kuin mä sanon. Ai hitto. Mulla meni keskittyneen pörriäiseen, niin pääs sampumaan. Nyt sain. Se näyttää jotenkin hienolta. Eiköhän se ala poreilemaan. Noin, siellä on kuuma vesi taas sisälle. Risukeitin hoiti hommansa hyvin. Mitäänkin. Vielä olisi hyvä vettä. Vähän viikko. Tuli ihan mustaksi. Aika nice. Ja mä otin tän, ettei tää sula, niin tän kahven tällä kertaa pois. Toi, ei se nyt olisi varmaan liekki ottanut. Kyllä se tossa varmaan menisi. Musta tuntuu, että ei tää ole kuuma, kun nää on. Joo. Tää on vissi aika korkea. No niin, tämän takia harjoitellaan ja tehdään lyhkäisempi reissu. Siis, mä en tiedä, mun vasen nilkkaa vähän niinku sattus tossa noin matka-aikaa. Siis ihan hiukan. Silleen mitä aikaisemmakin reissu. Se alkoi kihelmöön, mä niinku oikein pistelee. Nyt.
mielenkiintoista, kun mulla on varmaan vielä 5 kilsaa pussipaikalla. No, mä pystyn näin nopea kuitenkin liikkuu, niin kyllä menee, mut mä sanoin, että tulee aika pitkät kilsat, jos sattuu näin paljon. Ja siis ei mitään nyrjähtänyt, vaan ihan yhtäkkiä. En tiedä, mikä on. Mä ainakin kävi tuuri. Tuossa sininen. Ja tuolla tulee 3 muut. Mä pääsen ainakin tonne, mistä menee palporukka. Sitä tarvii oikeesti apua. Mut tää nyt ei ole niin pahaa. Ja nyt niinku mietitään sitä, että jos oltais erämaassa jossain aivan hemmetin korves, niin miten sit selvittäis? Käväis mä veden läpi vai mihin mä tuosta? Mihin mun pitää mennä? Korpin kierros, hetkinen. Mun pitää lähteä varmaan tohon suuntaan. Joo. Mä oon siitä aika varma. Tähän on tonne. Okei, jos miettii tätä asiaa, niin nyt kun olis vaellussauvat, niin olisi hiukan mahtavaa, kun pystyis niinku käyttää niitä hitto kävelykeppejä. Silleen tukemaan itteensä. Mennä 3 piste. Yksi alkaa ilmaisen, hyppii toiselle sauvojen kanssa eteenpäin. Silleen pidemmän reissuun, ihan varmasti mulla on aina vaellussauvat mukaan onkin, niin miettii, että niistä on kyllä sekin apu. Niin mä keksin ilman koko ajan lisähyötyä. Ensin mä olin silleen, että no aivan turhat, ei niinku mitään järkeä ylimääräistä kipukkaa kantaa mukaan. Ja nyt mä keksin koko ajan niin miksi ne on hyvät. Just, yes. Sitten hampiaini herkkubaussi ja jalalle puutu sama. Otetaan tähän semmoset pähkinä. Ja sit vähän dominoa. Ei pipoa. Domino. Mistä domino? Domino. Nää mokkapala domino muuten nää uudet. Niin, maistuu lähinnä kahvilta. Ei nää maistu mokkapalot yhtään, nää maistuu kahville. Et Dominon suurimpaa fanineen nuiki ostaa uudestaan. Kahve on hepettymys. Ui, kylmä tuuli. Aika hyvin, yksi tyhjä nuotio. Paikka. Missä se polku sit menee? Tuolla. Let's go. Joo, eiköhän se on niin, että en suosittele kellekään tällaisessa kunnossa tekemistä. Oli vaan taas kokemus. Vähän ekstra. En silti suosittele. Oho. Mut jos otetaan kaikkeen varautuminen, niin mä voisin olla tyhmä. Ottaa jallupullon retkelle. Ja sammuu vaikka makupussi auki ja paleluttaa itteni teltas niin, että tulee kipeäksi. Sitä mä voisin olla keskellä korpea tässä tilanteessa niin oikeesti. Niin on pahan treenattu sit, jos niin heikosti käy, että vetää semmosen yhteen sattumaan ja niin tyhmästi. Ei yötä tällä kertaa, mutta 10 kilsaa kuitenkin kävelty. Eiköhän se tullut sen uksio nähtyä. Joo.